valmiina aloittamaan ottelun. Ja näin Korpela laittaa Christian Radinille vetoa hieman sivulle, niin varmasti olisi ollut sen verran kova veto oli. Ja sitten pääsee Erik yrittää laittaa siinä ja sitten osuu pallo. Parentteja tuossa käteen. Ja näin Naisholler antaa merkin sieltä. Juha-Matti Savolainen hyppelee maalilla ja ei voi tuolle sitten mitään. Ja vieras joukkue Sovo siirtyy 0-1 johtoon. Katsotaan lähdetäänkö Henrik tulemaan sieltä. Sitä saa hyvin syötettyä varsin Seferille, joka lähteekin sitten ai tykittämään kärkkärillä. Ja Jani Korpelasta sitten ottaa epäonnekkaasti kimmokkeen ja Juha-Matti Savolainen sitten ehdi reagoimaan tuohon palloon ollenkaan. Ja Severi Vuotsa antaa siihen Mansolle, joka sitten ottaa käsillä kiinni David Parettea. Ja erotuomari antaa merkin. Korsun on vauhdissa Vasurille ja aivan loistava! Tolpan kautta kylmän viileästi maata pitkiä. Siinä ei Marko Laksolla juuri mitään tehtävissä, kun Korsun laittaa aivan millin tarkan sijoituksen tuolle Christian Raadinille, joka sitten tyrkätään hieman tuossa kuvoon, mutta pilli ei soi. Ja lopuksi Vuotsalle pallo, löytääkö sitten Rasikan tuotelle? Kyllä löytää. Voi voi. Siinä nyt sitten hieman auki. Ensin Raadin kaadetaan tuolla toisessa päässä ja sitten siinä kuin ikään kuin varkain pääsee Sovo. Jatketaan sitten sivuraja potkulla. Korsun lähtee tykittämään. Hyvä maanuole, sen laittaakin ja pallo kimpoilee, jos tuossa oli Sovon toisessa maalissa onnekkuutta mukana, niin nyt oli pikkaisen tässä ja erittäin hyvän tykityksen laittaa siinä Korsun vetämään. Sovon kulmapotku. Pettersson yrittää syödä keskelle. Istrafi pääsee pyörättämään ja pääsee laittamaan pallon maaliin sitten aika helposti tuossa. Näytti jo siltä, että mies on huonossa vetoasennossa, mutta sitten sen verran pääsee tyrkkäämään. Saako sitten pidettyä kapusydon itselleen pallon? Ei saa, vaan siinä tulee sitten bussi voimakkaasti ylöspäin. Saa syötettyä käsivokalle, joka laittaa sitten takaisin keskelle bussille. Voi voi, siinä aukesi nyt hyvin helposti sitten kampuksen Dynamon puolustus. Ja 2-5 käy sitten loppujen lopuksi sitten Sovo-pelaaja siinä välissä. Raadin yrittää laittaa sinne sivurajan, jälleen tulla kahdella yhtä vastaan. Ja sitten Erik, pääseekö sijoittamaan? Kyllä pääsee, nyt menee. Nyt soi siellä kampuksen Dynamon verkko vähän liian tiheään ja 4 maalin karkumatkalle sitten käy Erik nostamassa Nilaville Laitisen yli tuon pallon. Ja Mikko tuolla pallon takana ja laittaa syöttää Korsunovi, joka jälleen kerran hyvä pallo ja siihen sitten Laaksonen torjuu ja käy helposti korjaamassa hedelmät. Jani Korpela, aivan mainiosti pelattu tuo tilanne, siinä oli Mikko Kytölle jätki pyörähtäen tuo pallon Sergei Korsunovi, joka lähti hakemaan erittäin lujaa potkua jälleen tuonne. Ja Sovo tyytyy nyt selkeästi vaan puolustamaan tässä ja iskemään sitten vastaan iskuja. Nyt tulee jälleen 3-2 vastaan ja pääsekö sinne? Voi voi. Nyt pääsee sitten merkin bussiin ja oliko kolmas maalimiehelle tähän ehtooseen. Aika helposti tulemaan sitten siinä. Sovo pelaa tuollaista puolustuspeliä ja sitten lähdetään nopeisiin vastahyökkäyksiä. Siinä tulee sitten 3-2 vastaan. Fanien suosiota yrittää laittaa tuollaisella takavasaralla sitten. Pallo ei lähteä tulemaan voimakkaasti ylöspäin ja nyt käy latomassa sitten jo 8. maalin Sovolle. Nyt on kyllä kampuksen Dynamolle aikamoisessa kurimuksessa, sillä Sovo nyt lataa kyllä aikamoisella tahdella nyt näitä maaleja. 3-8 tilanne. 37 minuuttia ja 28 sekuntia pelattua. Nyt käy sitten Henrik latomassa jo 9. maalin Sovolla ja näin ottelu on 3-9 tilanteessa. Sekunti enää jäljellä tätä taistoa ja Kemissä tällä hetkellä tilanne 2-9. Tuo on siis pelattu ja Sovo laittaa ja 3-9 tuloksen päättyy tämä täällä.